Laittaa sitten Pesonen pelaa vielä kiekon viivalle, se tulee Immonen esiin ja Immonen lataa. Ja siellä on 7 sekuntia ennen erän päättymistä Jarkko Immonen tulee CHP-pisteen kaarelle. Se tuntuu vaivaavan 2-1 tilanne, Koivu Selänne ja Selänne tekee! Nyt on pakko! Otetaan näitä ratkaisevia hetkiä, Tuomo Ruutu, sinne Mikko Koivula ja Koivu lyö Suomen finaaliin! Koivu lyö Suomen finaaliin! Suomelle! Selänne tekee! Peltonen yksi yhtä vastaa tilanne. Ja jättö! Ja hyvä jättö tuleekin ja siellä lepää! Yli se pelaa niin kuin pitääkin, pelaa Pesoselle, Pesonen painaa sinne. Ja Pesonen lyö loppuniitin! Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden! No mutta hyvin pitää Timonen kiekon hyökkäys olla. Ja nostaa jälleen Maalinen ja kiekko äkittää! 6-13 ja Ville Peltonen ohjaa Timosen! Nostaa siniviivalta! Saman tien hyvin pystyyn ja siinä pelataan Rintaselle. Rintanen ei saa kiekkoa mukaansa, taistelee yhdessä Kravtsukin kanssa. Kurri on tullut kentälle, sitten suomalaismaali! Näin! Raimo Helminen maalin edessä ja 23-28. Hyvin Ville Peltoselle ja Peltonen vetää!